Sitä ollaan kotona. Kotosalla. Vaihdan tän tuolin, kun tää oli liian matala, niin... Nyt jakkaralle. Jakkaralla istuen pääsee sitten paremmin kirjoittamaan tuonne nettiin. Koko päivän onnistunut tää kotona. Lämmintä teetä. Mulla on tää koti täynnä paperia. Paljon on. Diat on täällä dioja on aika paljon. Pitkä aikaa katsonut näitä dioja läpi. Mä oon diaprojektori, mutta kun on niin heikko näkö ja heikot silmät, niin tuota, mä en näe niin kuin tarkentaa sitä niin kuin tarkaksi sitä projektoria, kun mä en näe. Tätä näyttäessä. Mistä on kysymys? Herätköön ymmärrykseni. Ikuinen nyt. Ja toinen on hieno, kun tämä on. Kamala yksi näistä mulla on täällä. Tänään mä vähän noilla sivellin kynillä piirtelin vähän tuolla toisessa huoneessa.
Niin että sellaista tänne kuuluu. Nähdään taas. Hei hei.